Minun ruoanlaitto perustuu siihen, että raaka-aineista käytetään kaikki hyväksi. Kasviksista lehtiä myöten kaikki, riistasta luita, kaloista ruontoja ja keitellään liemiä. Ruoanlaitto ei voi olla itsestäänselvyys. Kyllähän tällä alueella on tärkeää, että kaikki raaka-aineet saadaan läheltä. Ollaan niin kuin uskomattoman tuoreuden äärellä ja se jos mikä on hienoa. Minua motivoi eniten uuden kehittäminen. Löydän matkoilta uusia makuja, tuon ne kotiin ja yhdistän ne paikallisiin raaka-aineisiin. Näin syntyy täysin uusi, mutta autenttisen makuinen ruoka. Meillä on Kuopiossa hyvä yhdessä tekemisen meininki. Kun asioita tehdään porukalla, saadaan niihin monta näkökulmaa ja kaikki kasvaa tällöin vahvemmaksi. Maukkaiden ruokien lisäksi meillä Kuopion alueella on kahvipahtimoita, olutpanimoita, tislaamo ja upeita alkoholittomien juomien valmistajia. Me ollaan valmiita pistämään itsemme likoon makujen vuoksi. Meillä ravintolahenkilökunta menee mielellään pellolle kitkemään tai mettään hortoilemaan ja valmistaa siitä ruoan asiakkaalle. Me rakastetaan tätä aluetta ja halutaan saada sinutkin rakastumaan.